Tervetuloa takaisin. Äänestysaika on tältä erää päättynyt. Nyt ei kannata enää hetken soittaa, sillä meillä on tulos selvillä. Yksi näistä rakastettavista hahmoista lähtee aivan kohta pakkaamaan laukkujaan ja kotiin tai minne nyt sitten menekin, mutta pois täältä. Haikeat jäähyväiset on siis edessä. Me kestämme sen. Sitä ennen otetaan vielä kerran kaikki jäljellä olevat 6 sketsihaamoa paikalle. Tässä he tulevat. Ensimmäisenä Karim Cetuskovic. Hanman. Sanna-Raipa Helminen. Christopher Tax-Free. Ja Samppa Linna. Veli Sikiö. Ja Samppa Linna. Rakkaat katsojat, te olette äänestäneet omaa suosikkianne. Yhden kohtalo on pelin hengen mukaan ollut saada vähiten ääniä. Kuka se on? Se selviää muutaman jännittävän minuutin jälkeen. Yes. Rakkaat hahmot, me olemme vielä tällä porukalla hetken yhdessä. Sitten yksi teistä lähtee. Voi voi. On aika selvittää tämän viikon kotiin lähtiä. Ääniä on tullut paljon, mutta kaikille ei yhtä paljon. Sanomme nyt niin, että jos kuulette oman hahmon nimen, astukaa tähän eteen. Sattumanvaraisessa järjestyksessä 3 vähiten ääniä saanutta hahmoa ovat Christopher Tax-Free. Terminaalihoito. Hanman. Kopterlaini odottaa katolla. Ja Karim Cetuskovic. Ihana pudotustaistelu. Mä laitan tähän Twitteriin välitomasti. No niin, te olette nyt liipasimen alla vertauskuvallisesti. Krisun silmissä kajastaa... Toivo! Toivo, mistä Krisu? Laukut on jo pakattu. Laukut on pakattu ja passi pilkottaa sinne. Passi mukana ja Mr. Mallorca, hyvä A-luokka seuraava. Joo, pidätkö kainalot tälleen alhaalla? Hanman, mitkä fiilikset? No hättä, se on Krisu. No hättä, se on Hanman. No hättä, se on Karim. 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 Kyllä. Mitkä ovat tunnelmat? Oh, mikäpä tässä. Ihana. Ihana, valoisa porilainen. Kyllä. No niin, tämän viikon putoaja selviää nyt, kun katsojien äänet on laskettu. Kun katsojien äänet on laskettu. Niin Chris. Christopher Tax. Christopher Tax. Nähdään ensi viikolla. Joku antaa tilaa. Karim tai Hanman, jompikumpi teistä sanoo kohta jäähyväiset. Mulla täällä on kannattajia. Hova. Ihania suomalaisia muijia siellä. Älä. Hanman. Älä katso tänne päin. Mulla kun katsojien äänet on laskettu, ne eivät valitettavasti riitä jatkopaikkaan. Sinä lähdet takaisin kotiin ja Karin minä menekin viikolla. Tämä oli Hanman. Hanman. Katsomme Hanman sinun parhaat hetkesi. Ja ne nähtiin tässä, jos haluat sanoa terveisiä. Huomasitteko, Hanman oli taas supersankari. Hanman pelasi muust pulasta. Kiitos, hyvää jatkoa. Kopterlaini odottaa. Hanmanille.
Muistakaa välittömästi tämän ohjelman päätyttyä netissä pudonneen, eli Hänmänin haastattelu. Käykää katsomassa se putous. MTV3.fi kautta putous, nettisivuilta löytyy tietoa ja Twitteristä putous. Ensi lauantaina 7:30 jälleen uudet kujeet ja jälleen joudumme sanomaan yhdet jäähyväiset. Ensi lauantaina olemme naama vakavana koko lähetyksen ajan. Nähdään silloin. Ja nyt pudonneen haamon haastattelu netissä. Nähdään ensi lauantaina.